Kuten radiota tai muita moderneja viestintävälineitä seuraavat tietävät, Euroopassa on meneillään kovat ajat. Ylittääksemme ympäristölliset, sosiaaliset ja taloudelliset haasteet tarvitsemme uusia ratkaisuja ja ratkaisijoita. Me lukiolaiset olemme eläneet lähes koko nuoruutemme Euroopan kriisien keskellä ja koemme vaikuttamismahdollisuutemme Euroopan asioihin heikoiksi. Tästä huolimatta halumme vaikuttaa ei ole kadonnut pimeään. Myös me kun tulemme elämään tulevaisuuden Euroopassa. Siksi päätimme saada ajatuksemme kuuluviin. Eurooppa-päivänä lähes 300 lukiolaista ympäri Suomea kokoontuu Helsinkiin lukiolaisten huipputapaamiseen luomaan visiota Euroopan valoisammasta tulevaisuudesta yhdessä europarlamentaarikkojen ja alan asiantuntijoiden kanssa. Mitä Euroopasta tulee isona? Suunta otetaan nyt.